Terve, Reijo. Ootko kahvi-ihmisiä? No joo, tässä on 3 kuppia saatana odotellessa juotu. Tää on presso, tää on pehmeä aromista. Pitää vaan hetki ottaa, että se tekeytyy. Joo. Mut jos siellä väiskä hyvää miestä tarvitsen, tässä sinulla on sellainen. Mä oon just näitä mennään tuon suon yli niin, että heilahtaa tyyppejä. Eikö sitä vaan, että onhan se Reijo niin, että näin niin kuin meidän kesken mies miehelle, sotilas sotilaalle, että ostopalvelu ja yksityistämislinjallehan tässä ollaan menossa, vaikka ei sitä nyt ääneen sanotakaan. Niin itse näkisin itteni hyvinkin siinä kehityksessä mukana olevana toimijana. Mitä? Puhu suomea. Niin sitä vaan, että mulla on näkemyksellistä ymmärrystä näistä työvoimapoliittisista suuntauksista, että helposti voisin perustaa vaikka startupin ja tarjota teille ostopalveluina sitten kurssitusta ja työnvälitystä ja osaamisen kehittämistä. Et mulla on kuitenkin some ja sana hallussa ja asiakaspinta on tuttu. Että... Joo. No, minä olen pelkkä palvelulinjan johtaja, mutta pannaan korvataanko? Okei, kiitos. Oli muuten melko osaavaa perseennuolentaa sulta. No mutta jos mä tästä sitten... Jos on tosiaan sitten siitä.